No Arska perusduunarinen tässä taas. Ajattelin yhdestä normipäivästä taas kertoa, että siitä on vuosia aikaa, oli Oulussa, niin silleen mitään laitontahan en tehnyt, sillä oli laillista semmonen niin kuin ADHD-lääkkeen suku niin kuin etyylisfenidaatti, jota pystyi netistä tilaamaan. Se oli semmoista kristallia ja tosiaan mitään huumeita en käytä, mutta sehän ei ollut. Sehän oli laillista vielä sillä hetkellä, eli se on niin kuin silloin yhteiskunnan hyväksymä. Mutta käytin sitä, että niin jaksaa sitten painaa duunissa vähän, mutta sitten alkoi kyllä niin kuin tapahtua outoja silloinkin, että silloinkin alkoi vähän niin kuin, että joku yrittäisi, kerran joku avasi ulko-oven sieltä ja sitten mä rymistelin jotain, niin kuului, että ohoja ovi pamahti takaisin kiinni, että mietin, että onkohan sillä jollain mun kämppään sitten toinen avaaja. Sitten niin kuin alkoi vähän ahistaa se, kun olin 5 päivää valvonut, että ei nyt ollut tarkoitus valvoa, mutta toisaalta se oli ihan hyvä lääke siihen, että oli ihan hyvä olla vaikka valvoa. En tietenkään kannusta ketään, kun se on nykyään laitonta, niin silloin se ei ole turvallista, mutta silloin kun minä sitä käytin, se oli turvallista, kun se oli vielä laillista. Mutta se biologiset vaikutukset muuttuu siinä, kun laki lyödään pöytään, että sen jälkeen se ei ole enää hyvä juttu. Ja no siinä tosiaan niin aloin miettiä kaikenlaista ja tuntui, että seurataan kadulla ja sitten mä menin vielä kämpille ja tuli raapusteltua sen varmaan 10 tuntia A4 kaikenlaista, että kuka vittu mua seuraa, lopettakaa, kuulen teidät, näen teidät. Ja sitten alkoi niin jo raivo kertoa, että kuka vittu mua vakoilee. Ja sitten löin niin yhden puukonkin siitä tuolista läpi semmoisen, että etin teidät käsiin. Ja sitten lähdin ulos, niin sieltä menin tien toiselle puolelle katoin, niin siellä mun huoneessa syttyi valot, että joku sinne oli mennyt. Ja en tiedä kuka oli, oliko se niin hyvä, paha vai mikä, että oliko tää niin Suomen salainen Stasi-veroinen seurantajärjestelmä seurannut mua. Ehkä sen takia, että kaikenlaista epäkorrektia käytöstä on harrastanut ja itselääkkeitä tilasin silloin, mitkä nyt oli terveydellisesti hyviä, eli vielä laillisia. No sitten mä niinku sain ihan täysin raivari. Totta kai mä ajattelin, että no ne saattaa olla kyllä niinku poliisit kiinnostuneita, mutta joku muukin saattaa olla vaan niinku vakoilemassa mun elämää, niin totta kai mä lähdin sitten R-kioskin, ostin chippabensaa paremman puutteessa ja oli mulla puukkoja. Ja kävimme siellä kotoa vielä hakemaan kiintolevyt niin tuhottavaksi, että vittu mitään mun asioita ei sieltä kaivella. Ja no sitten kävin upottaa jokeen ne kiintolevyt ja aika raivona siellä kiertelin kaupungilla ja katselin taakse. Aina joku näytti vähän seuraava, mutta en nyt bensoja heittänyt vielä kenenkään päälle, mutta kun mä vastustan väkivaltaa, että se on semmonen humaani tapa, että se oli kyllä chippabensaa aika paska, että se on moottoribensaa, vaikka vitamiinipurkissa sen saa yhdellä peuralla auki ja heittää rinnuksi, ottaa tuolla sytkäriä ja se kysyy, haluatko tulla päälle. Se on semmoinen niinku kauhun puolitasapaino, että ei yleensä sitten tule päälle hetkeen. Ja ainakin hetkeksi hämmentää tilannetta. Ja tosiaan niin menin sitten poliisiasemalle valittamaan, tekemään rikosilmoitusta, että mun asunnossa käy ihmisiä luvatta, en tiedä ketä. Niin se poliisi sanoi siinä tiskillä, että joo, meille soitettiin just, että sä oot hullu. Siis minäkö hullu? Ei siis, jos sinne on kerran soitettu, siitä mä kyllä vähän ajattelin, että ne on sitten poliiseja. Mutta se mä niinku raipasin sille poliisille vähän aikaa ja se oli vaan, että mene hoitoon. Ja mä niinku, että kun jos sille oli soitettu, että mä oon tulossa, niin kyllähän saatana siellä on silloin joku oikeesti käynyt, että en mä tiedä, vois mullekin niinku ihan vaan koputtaa tai kysyä onko ongelma. Mulla ei mitään laitonta kuitenkaan ollut, vaikka niinku kaikenlaisia itselääkintätuotteita totta kai, että jaksaa painaa duunissa raksalla. No sitten en oikein muista paljonkaan, kun mä vedin sitä etylifenidaattia lääkkeeksi, että mun pää selkinisi koko ajan enemmän ja enemmän. Ja sitten kävelin siellä ja etin, että milloin tulee oikein röyhkeä seuraa ja heitän bensat ja puukota, niin se ei seuraa vähän aikaan. Tai no en puukota siis, mutta heittää ne bensat, se yleensä riittää. Niin puukotan vasta sitten, jos se niinku tulee niinku metrin päähän vielä sen jälkeen. Ja ei mennä saisi syttymään sitä, kun se on kuitenkin chippabensaa. Että jos moottoribensaa myytäisi R-kioskilla, se olisi paljon turvallisempaa ihmiselle, kun se syttyy niin herkästi, että kun sitä heittää rinnukselle, niin ei kukaan enää tuu. Mutta se on chippabensaa vähän niin ja näin, että
sit saattaisi joutua puukottamaankin, kunhan mulla totta kai kun Raksalla on, niin puukkokin oli aina mukana, ehkä parikin. Ja no sit mä siellä riehuin ja äksyin ihmisille ja kun vitutti, että niinku tolleen, että poliisit käy penkomassa kämppää, eikä voi ilmoittaa. Ja sitten niin kun menin bussiin, mulla oli repussa ne bensat ja puukut ja muut. Ja no siellä yhtäkkiä se bussi seuraavaksi se kyllä pysäytetään, että 4 poliisia konepistolien kanssa. Et ne oli vissiin käynyt kattoo tosiaan poliisit se mun kämppää, kun sillä oli löyty puukkoa tuolista, että löydän teidät. Seinät oli tapetoitu vähän erikoisilla mietinnöillä, mikä pitäisi olla ihan jokaisen oikeus kotinsa sisustaa, miten tykkää. No, ne tutki repun sitten ja taskut ja tolleen. Ai niin sitä ennen mä olin totta kai käynyt heittämässä kiintolevyt kaikki jokeen, kun siellä oli semmoinen sulakohta, vaikka oli talvi. Että niin kiintolevyhän saa uusia, mutta kyllähän ne varmaan paskaksi menee siellä vedessä. Ei se kyllä mitään niinku supersalaista ollut, mutta eipähän saaneet niitäkään tietenkään, että niinku, jos olisivat saaneet kiltisti kysyneet, mutta ei tolle, että mennään penkomaan toisen kämppään, lähdetään konepistolemiin, kun ne luulee, että on niinku jostain väkivallasta kyse, vaikka niinku mä tuolla niinku bensataktiikalla just vältän väkivaltaa, tai vältin. Mutta joo, sit mä siinä kesti jonkun aikaa, kun ne tutki, ja tultiin pysäkille ja kaikki nousi sieltä bussista ja katsomaan helvetin peloissa. Ja mä niinku, että mitä ne on mahaa tutki mun kanssa, eihän mulla niinku oikein mitään laitonta ollut siellä. Että mä en tiedä, oliko mä sen puukon heittänyt mäkeä just sitä ennen vai oliko ne jättänyt sen, mutta ei sitä ainakaan mitään takavarikko-pöytäkirjaa tullut. Mut ei siinä meni kuin 20 minuuttia viivästyi se bussi, mutta myöhästyin sitten jatkoyhteydestä. Ja no sittenhän se alkoi mennä aika lailla sekavaksi, että kun tuntuu, että koko ajan seurataan ja tälleen, että niin ihan normaali päivä siis. Mutta niin, no ei siinä tullut kyllä töissäkään käytyä, kun piti tehdä kaikkia sitten noita virastopaperihommia, kun oli kunnollinen lääkitys ja eihän niitä kyllä saanut tehtyä. Ja en tiedä, jos se on siltaa, sitten mietin, että hyppäisi parvekkeelta ja menin sitten mun kerroksen parvekkeelle, mutta mä että se on liian matala. Tossa vaan keloulun. No sitten menin kerrosta ilmeisesti, että ei vittu miten korkealla, en mä nyt saatana täältä asti hyppää, tähän on hyvin vittu, tai korkean paikan kammo. Sitten mä lähdin niinku metsään ja varmaan niinku 3000 milligrammaa niinku tappava annoksia, no sitten otin sitä etyylipenilötti, siis silloin täysin laillista ja terveellistä siis, koska se oli laillista, niin siinä ei ollut mitään riskejä. No, paitsi kuolema. Mutta joo, kun mulla oli toleranssi kasvanut, niin tuli vaan saatana hyvä olo ja sitten niin näin revontulimaisia semmosia ihme kuvioita ja joo, että se niinku meni vähän lääkinnästä niinku semmoisen illanviettopuolelle, mutta se taisi olla viikonloppua just. Ja niin siellä makasin ja ajattelin, että no tässä niin kauan tulee hakea ja selittää, että miksi ne mua vainoo, vaikka mitään laitonta varsinaisesti en oo tehnyt, mutta siis totta kai jos niin joku käy luvattahuoneessa siitä ärsyyntyä, tarvii olla sitten semmoista systeemit, että jos sen pääsee nokikkaan, mutta poliisikin sanoi vaan, että on hullu ja niillä oli soitettu, niin poliisina kai sitten oli ollut, että siellä oli käynyt, varsinkin kun tuli konepistoolimiehet sinne bussiin. Mutta joo, siitä mä sitten hommasin vähän silleen, että mä aloin harhailemaan siellä mettässä, eikä missä, no, ei kukaan seurannut, ne meni jäätynyttä jokea, kävelin pitkään. Sitten tuli semmosen K-kaupalle ja mä niinku katsoin, että siellä ihmisiä kävelee sisällä. Kun alkoi jo kuulua semmosia askeleita siellä tyhjässä metässä ja jälkeen, että koko ajan kuului askeleet perässä, mutta ketään ei näkynyt, että niinku kummitukset seurasi aika pelkät poliisit. Sitten mä rupesin hakkaamaan sitä K-kaupan ovea, että antakaa kaljaa, mun tarvii ostaa kaljaa, siellä on ihmisiä. Ja sitten tulikin poliisiauto ihan silleen niinku omissa väreissä, ettei ollut mikään seuraava salapoliisi tai edes nää. No ne sitten, että mitäs sä, että mä yritän ostaa kaljaa ja no kello on 2 yöllä ja mitäs sulla siellä repussa. No katsoin sen repun, niin sieltähän löytyikin kaljaa. Mä muistan, että mulla oli sitä tietokoneen prossu, pehmolely, olisiko ollut joku muistikampa, kynä, kaikenlaisia roskia, ettei niinku mitään niinku sen ihmeellisempää.
mutta mä olin kuulemma aika pahan kuntoisen näköinen, että kyllä musta tuntuikin sillä aika niinku, että tajunta vähän sumenee. Ja no sitten poliisit niinku otti kyytiin ja vastaan oli tullut ambulanssi, mutta siirrettiin siihen matkalle ja ne vei sitten sairaalaan. Ja sairaalassa ne kysyi mitä olet ottanut, niin en mitään, koska siis enhän mä ollutkaan. Ne oli täysin laillisia, hyväksyttyjä, terveellisiä tuotteita siihen asti, että ne joskus kiellettiin sitten, mutta silloin ei ollut vielä mitään ongelmaa tai haittaa niistä. Mutta joo, sitten mulla olikin niinku samalla tullut ruusu jalkaan, että mä yritin, että ei kun katso jalkaa, siihen sattuu, muuten mä oon ihan ok. Ja sitten että no, sulla on vittu 41 kuumetta, että et se ihan ok, mitä sä oot ottanut. Ja en mitään laitonta päihdettä ainakaan, siis ihan turvallisia hyväksyttyjä lääkkeitä. Ja sitten että kattokaa nyt se jalkaan, no katsotaan nyt se jalka. Ja se oli ihan turvonnut ja punainen, että mä en ole huomannut, että se oli kehittynyt siihen, kun mä olin sitä itselääkintää harrastanut, että se auttanut kipuihin ja tommosiinkin. Niin se sitten niinku tökkäs vaan se hoitaja sormella sitä jalkaa ja se sattui niin helvetisti, että mulla meni taju ja heräsi osastolla. Ja sen jalassa oli ruusu ja oliko se viikon antibioottikuurilla sitten ja että niinku siinä vähän missäs pari työpäivää ja semmoista siivouspäivää ja muuta mitä olisi voinut tehdä, että se oli sitten niinku ruusu jalassa, että tosiaan niin sen takia piti olla. Ja sitten ne yritti sieltä lähettää mua mielisairaalaan, mutta mä sanoin, että se on ihan vainoamista, koska ei ole mitään mielisairautta ole aika psykoosia, että kun mua oikeesti seurataan, että niin muuten ne poliisit olisi tyhjälle kaupalle tullut pari sekuntia sen, kun mä koputtelen ovea. Eli mua seurattiin oikeesti, se ei niinku vaino harhaava vaino tietoisuutta, että jos huomaa, että sua seurataan. Mutta niin varmaan muun muassa käytöksessäkin niin oli semmoista tietysti värikkyyttä, joka ehkä veti niitä poliiseja puoleensa, tai ne ajatteli, että mulla olisi jotain tekemistä laittomuuksien kanssa, eihän mä semmosia ala, mutta joo, sitten yritti mielisairaala ja sitten mä sain vähän niinku ne nyt raivari, mutta kirjoitin pitkät kirjeet, mikähän oli palveluesimies, että niinku tää sama psykiatri viimeksikin lähetti mut mielisairaalaan, kun mut oli pahoinpidelty, niin joo, eipä siinä. Sit sain niinku puhuttaa, ettei tarvinnut mennä mielisairaalaan ja se jalka parani ja menin kotiin ja elämä jatkui tavalliseen malliin. Että siis tuo nyt oli tommonen aika lailla yhden päivän aikana tapahtui kaikki, paitsi että sairaala oli viikon reissu. Mutta siis joo, ei kannata hävetä, jos kokeilee vaikka jotain luontaistotteita tai vastaavia ja saakin niistä energiaa, että niinku kyllähän tossa on niinku laillisia, esimerkiksi Mucuna pruriens on vielä laillinen, siinähän on niinku L-dopa, joka on dopaminin esiohte, että se niinku virkistää siihen, kun yhdistää mikä sit on, autas toi N-asetyl L-tyrosiini, se muuttuu dopaminiksi myös, se niinku boostaa niinku hyvinvointia aika hyvin ja en tiedä, varmaan on niitä jotain nykyäänkin turvallisia ja terveellisiä XYZ 333, joita voi netistä tilata, mutta eihän sitä voi tietää, onko se sitä XYZ 334. Että kannattaa olla sellainen luotettava vaikka, jos niinku itselääkintää tekee näillä laillisilla eli turvallisilla siihen asti, että ne muuttuu sitten laittomiksi eli vaarallisiksi siitä eteenpäin. Se on vähän niinku kaupan leipä, että niinku jos siinä on päiväys, niin silloin tasan keskiyöllä sinä päivänä, niin sehän muuttuu niinku syömäkelottomaksi, atomit hajoaa, pitää heittää roskiin tai jotain tollasta, että niinku, ja se on osattu ennustaa jo 4 viikkoa aikaisemmin, kun se on tehty se leipä, niin ei nyt ihan sama, mutta vähän sinne päin. Joo, mutta siis jos teillä sitten tuossa itselääkärissä tulee tommosia ongelmia, että käyttäytyminen niin kuin on joidenkin normien vastaista, vaikka niin kuin miettii, että jossain en tiedä Amsterdamissa, missä niin se on ihan normaalia käytöstä ihmisille, että se on vaan tää, siis monikulttuurista Suomessa arvostetaan, mutta tää niinku on vähän jäänyt niinku sivualalle tää sitten, että jos yrittää näillä lisäravinteilla hoitaa terveyttä ja niitä kielletään ja ei koskaan sallita uudestaan, niin pitää koko ajan sitten löytää joku uusi lääke. Käyttää niin kuin se on terveellistä ja turvallista ja auttaa. Mutta en kehota tietenkin, jos kannattaa tutkia hyvin perusteellisesti, että kyllähän niin
tommoset itselääkintäyrityt ja kemikaalit, niin kyllähän nekin voi olla vaarallisia, että voi henki vaikka lähteä, mutta kyllä niinku mulla on silleen tullut aika hyvin otettua selvää, kun piti vähän olla silleen, että jaksaisi enemmän. Ja kyllähän siihen auttoi se, että netti just oli näkymättömiä askeleita ja muita, mutta joo. Mut semmonen sitä ei mitään, seuraavan päivänä sitten töihin ja kaikki jatkuu normaalia elämää taas. Että jos käy joskus tolleen, niin et oo ainoa, että mitä sattuu ihan jokaiselle varmasti. Juu, kiitos Arska perusduunarinen tässä, hei!